Olen Sami Rinne. Opetan keramiikkaa Kalliolan kansalaisopistossa ja Etelä-Helsingin kansalaisopistossa. Keramiikkaopettajan työstä tekee merkityksellisen keramiikan perinteiden, tietojen ja tekniikoiden siirtäminen oppilaille. Käsillä tekeminen tuo iloa ja hauskuutta hyvinvointiin ja auttaa jaksamaan arjessa. Mikä tässä työssä on parasta, niin se kun oppilaat tulee takaisin tänne keramiikkaluokkaan ja tapaavat toisiaan ja sitten me aloitetaan yhdessä miettimään uusia tekniikoita ja kokeillaan treijaamista, kipsivalumuottien tekemistä ja sitten yhdessä kokeillaan niitä ja sitten ruvetaan itsenäisesti tekemään ja saadaan niitä onnistumisen iloja ja rentoudutaan ja tullaan aina uudestaan ja uudestaan sitten keramiikkaa oppimaan vuodesta toiseen. Ja tavataan kenties niitä samoja jo tutuksi tulleita ihmisiä ja ystäviä.